Moro, se on Feltteri 313 täällä päivää. Ja tää on mun Airsoft-varusteiden esittelyvideo, eli nämä on Airsoft-välineitä, eli ei oikeita aseita. Joo. Eli aloitetaan tästä. No, voin näyttää tämä. Eli A-aseena mulla on M4, sähkötoiminen. Hyvä. Siinä on tällä hetkellä perustähtäin ja hyvä. Ja nyt sit kesäisin, kun tää on semmonen 17 € tähtäin, tää jäätyy talvisin, niin mä käytän sitten tätä yleensä kesäisin varmaan rupean käyttämään. Tää on ihan hyvä perus punapistetähtäin. Joo, eli A-aseena mä käytän tätä. Hyvä nopea saa. Tossa on varmistin ja siinä kertatuli ja sarjatuli. Joo, ja hyvä muotoutuu jotenkin käsiin ja menee tohon hyvin. Ja hyvä ase, suosittelen. Sitten maskina, kun lapsilla pitää olla alakasvosuoja ja tälleen, niin peruslasit. Ja sitten tämmönen verkkomaski. Joo. Tälleen mä pidän ja sitten mulla on täällä liivissä, mulla on tässä taskussa mulla on 200-300 kuulaa. Mulla ei jumppitaskua, kato. Mä saan tämän vaan nopeasti vedettyä tästä ja sitten näin nopeasti laitettua takas, niin mä en käytä dumppitaskua. Ja siellä on 200-300 litrasta. Tässä on sitten 1 400. Ja varalta, jos loppuu nyt kuulet, jos on vähän pidemmät pelit, on tämmönen jogurttipurkki, josta on otettu vaan ne tarrat sitä pois. Ja sinne mahtuu noin 500 kuulaa sisälle. On ihan hyvä. Ja sitten pistoolina mulla on Glock 18, sähkökäyttöinen. Tykkää itse, ei ole painava ja muotoutuu jotenkin tähän mun käsiin. Ja siellä on sisällä 30 lipas. Ja sitten mulla on, mä käytän toisena lipkaan tätä. Mulla on tällainen pitkä. Tuollainen pitkä 90 lipas. Näyttää vähän Rambolta ja ja sitten mulla on, nyt siellä ei ole kuulia paljon, mutta tänne mahtuu 100 kuulaa, jos pistoolit sattuu loppumaan, niin 100 kuulaa menee tänne sisälle ja joo, ei mulla ole paljon muuta ja niin sitten mulla on tämmönen ihan perusliivi, täällä on nää vähän isommat taskut täällä sivuilla ja sitten tässä eessä on lippaat taskut. Jokaisen näihin menikö näihin, no mä tänne saa kun laittaa, niin 2 lipasta menee jokaiseen, eli tähän mahtuu se niinkö 2, 4, 6, 10 ja sitten tänne menee, no näissä mulla on yleensä jotain, no näissä mä en käytä paljon mitään paitsi, joo, pieni hetki, mä otan tämän liivin pois. Juu, noin, eli mulla on maastotakki ja maastohousut, hyvät ja joo, sitten talvisin mä käytän tällaisia sorelloja, lämpimät ja voi kahlata, vähän kestää myös vettä. Joo, ja sitten mä käytän, jos on kostea keli, niin mä käytän tällaisia polvareita tässä päällä. Joo, sitten voitaisiin siirtyä haulikkoon. Juu, ja sitten B-aseena mä käytän tällaista haulikkoa. En muista nyt tämän merkkiä, mutta hyvä käännettyä perää ja tääkin muotoutuu hyvin mun käsiin ja tonne laitetaan sitten kuti sisälle. Siellä on yhdessä on 30 ja tää ampuu 3 kerralla ja joo. Ja tuolla on sitten dumppitasku. Mä voin sille nopeasti heittää ne sinne ja joo, ja sitten mulla on tässä, jos mä pelaan haulikolla, tässä on mulla pistooli, mä saan se tästä nopeasti kun tulee, niin mulla on semmonen kantohina tuohon haulikkoon, pyöräytän se vaan selkään ja
ota esille. Ja joo, ja sitten täällä dumppitaskussa mulla on tää pitkä lipas aina. Ja näette, siellä on aina puukko, eli kun tulee jos menee vaikka taloon. Yleensä mä menen haulikolla taloon, mutta jos on joku nurkan takana joku, niin tällä tavalla. Ja joo, joo, ei mulla paljon muuta. Vois vielä näyttää tän. Niin, eli kesäisin mulla on täällä alla vaan teepaita ja en tiedä mitä täällä, ei varmaan mitään täällä alla. Ja sitten talvisin mulla on tällainen. Tää on tämmönen alukerrastopuku, jossa on miten päin tää. Missä on housut ja paita. Ihan hyvä lämmin ja sitten joku vielä pitkähihainen ja sitten mulla on semmonen tällainen perustuulitakki tässä päällä ja hanskoinen mulla on yleensä joku aika ohuet ja silleen ja joo, mä voisin näyttää vielä yhden jutun tästä. Juu, ja sitten joskus mä käytän tällaista vaakalamaskia ja laseja. Joo, ja sitten mä käytän noihin kaikkiin aseisiin 20 kuulia, myös tähän pistooliin. Joo, ja toivottavasti tykkäsitte videosta, pistäkääpä peukut pystyyn ja jos tykkäsitte videosta ja seuratkaa mua ehdottomasti Instagramissa arska_h. Joo, ja mä tuun varmaan, jos mä kerkeen, niin varmaan sunnuntaina tulee, jos ehkä tulee Airsoft-video. Ja sitten kyllä tulee varmaan lasketteluvideo tulee tuossa viikonloppuna, kun me lähdetään Vuokattiin laskettelemaan. Ja joo, toivottavasti tykkäsitte videosta, pistäkää peukut pystyyn ja seuratkaa mua Instagramissa arska_h. Ja jos tykkäätte, niin tilatkaa kanava. Ja mulla on nyt 40 tilaa ja se on ihan uskomatonta. Ja kiitos teille kaikille, vaikka ette tilaa, ette tykkää, vaan katsotte muuten vaan mun videoita. Joo, se oli varmaan siinä ja kiitos kun katsoitte videon ja se on